Hi girls and boys. Mä teen nyt tällaisen videon, missä mä kerron asioita, jotka on pelottanut minua. Mutta joo, aloitetaan vaikka ihan saman tien. Eli aloitetaan vaikka tästä, että kun minulle niin on sellaisia lappuja, missä lukee, että mä oon vaarassa ja mut tapetaan ja kaikkea tällaista. Niin mähän olin tosi paniikissa siitä asiasta ja mua pelotti tosi paljon. Ja mä ajattelin, että tapetaanko mut niinku oikeesti. Niin se pelotti minua tosi paljon, mutta sitten kun mulle kerrottiin, että mun luokkatoveri oli kirjoittanut niitä lappuja mulle, niin mulle sitten oli silleen, no ei tässä enää mitään. Mut siis se asia pelotti, kun sä et tiedä, että siis mitä kiva sä löydät jotain lappuja. Ja sä et tiedä, mistä ne laput on tullut. Esimerkiksi jos mietit vaikka, no leikisesti tämä on nyt vaikka lappu, missä lukee, että tapaan sut kello 12.00. Tai no, jos tässä nyt lukisi vaikka tässä lapussa, että tapan sut 0000. Ja sä et tiedäkin, että se lappu on, niin et sä olis pelossas. Mä ainakin olisin, mä vaan tärisin niitä lappuja. Ja mä keräsin niitä lappuja siis mun sukkaan. Mut se oli siis yksi asia, joka mua on pelottanut. Oho, mä pääsin nykyään tänne päin tänne tuolille. Mut siis joo. Toinen asia, joka mua on pelottanut. Mulla oli äsken se mielessä. Niin, siis mä pelasin semmoista Five Nights at Freddy's 3, oliko se? Mä en ole kuitenkaan ihan varma, mutta Five Nights at Freddy's 3. Ja siinähän on niitä Bonniet ja Ballonboy ja Freddy tai Reddy, en mä tiedä, Freddy tai Reddy ja Chica ja Foxy. Niin mä niitä rupesin pelkäämään ja mä pelkään niitä vieläkin. Eli jos joku nyt vaikka säkättää mut silleen PUU! Niin mä silloin pelästyn ja mä pelkään sitä peliä yli kaiken. Se on aivan kauhea peli, en pidä sitä aivan yhtään. Ja sitten yksi asia, joka mua pelottaa, tää nyt liittyy vähän niin kuin hevosasioihin, on se, että kun me hypätään hevosilla, tää on vähän niin kuin nynny, niin mua pelottaa, että jos mä tipun, koska Vanttu on tippunut hevosen selästä esteellä. Mut mulla on vähän parempi tasapaino, joten ei siitä sitten mitään. Tää? Mitä? Se oli toi eliske. Ja pelottavia asioita, mitkä mua pelottaa, on, että jos mulla on vaikka puhelin tässä taskussa, nyt mä käyn katsoa täältä taskusta ja niin kuin joka puolella täältä. Mulla on katsoa just tästä taskusta. Niin mua alkaa pelottaa, että joku on varastanut mun puhelimen, koska mä menen ihan paniikkiin siitä, koska mun puhelin on mulle niin tärkeä. Niin se pelottaa mua, ja mä tiedän, mä oon tosi nynny. Joo. Ja korkeat laitteet pelottaa mua, koska mulla on korkean paikan gamma. Ja korkeat esteet pelottaa mua. Ja mutta tää. Me oltiin eilen Muurheisten rannassa. Minä, Arttu, Vanttu ja yksi Henna. Ja yhtäkkiä jotkut miehet tulevat sanoa meille, että kannattaa lähteä pois, jos te ette halua, että käärme puree teitä. Ja sit mä olin silleen, just te huijatte vaan. Sitten sanoin, että ei kun kattokaa tonne. Me katsottiin silleen, siellä oikeasti oli käärme. Se käärme tuli tälleen meidän luo. Ja me oltiin siis vedessä, niin liikkuminen oli hitaampaa. Ja sitten mä menin ihan paniikkiin. Ja mä vaan lähdin juoksen paniikissa sieltä vedestä pois. Sitten mä juoksin niinku tiellä uikkarit päällä. Mä vaan juoksin sieltä niinku kokonaan sen rannan toiselle puolelle. Ja sitten
no, se käärme jäi sitten sinne toiselle puolelle ja sitten yhdet miehet hääli sen. Sitten yhdessä vaiheessa me oltiin uimassa silleen, ja joku huusi, että kyy on täällä, ja kyykäärme oli siellä rannassa. Eli tää on kaikille varoituksena, että älkää ikinä menkö murheesta rantaan. Ja meidän koulullakin on ollut käärme, ja auton alla on ollut käärme, ja meidän kotona on ollut käärme, mutta se oli siis aikoja sitten, se oli varmaan 100 vuotta sitten. Mutta se oli kuitenkin, että tällaisia pelottavia asioita. Ja sitten tää nyt ei pelota niin paljon, mutta jos mä vaikka lähetän postia jollekin, vaikka vaihtopetsejä, ja sitten se huijaa mua. Tai siis mä lähetän ekaksi, ja sitten se ei lähetäkään sitä sen postia. Mua pelottaa, että se huijaa mua. Ja se on aika ärsyttävä tunne. Mutta äiti nyt huutaa minua, joten minun täytyy mennä. Teen tästä joskus ehkä toisen osan tai jotain. Mutta nähdään. Moikka!